Mitäköhän tyhmää tuohon alkuun nyt tällainen. Mutta joo, moi. Tänään... No nyt tää heiluu vähän. Mä en tänään jaksa tehdä mitään kunnollista... En mä tiedä, onko tää ei oo. Kunnollista postausta. Kun mä en oo muutenkaan tehnyt tänään mitään. Paitsi siivonnut ja ollut koneella. Mut... Täällä ei kyllä näytä kauheasti siltä, että mä olisin siivonnut. Eiku... No näyttää vähän, koska mä tungin kaikkiin... Mitkä näitä on rojut tonne vaatekappiin ja silleen. On laiska. Ja tää ihana laatu sen takia, koska mä kuvaan tää webbikameralla, kun tästä mä näen että mä en rupea ilmeilemään mitään tyhmää. Mut niin joo, kun mä nyt tossa siivosin, niin mä löysin mun vanhat lasit. Ja mä ajattelin jakaa tämän ihanan ilon teidän kanssa, kun te näette, että kuinka tyhmältä mä oon näyttänyt joskus. Joskus. Niin joo. Täältä mä näytän ilman lasia, mä en näe mitään. Ja niin, tässä on mun ekat lasit. Erittäin kauniit. Tämmöiset kivan oranssin, mikä tää on? No kuitenkin oranssit, ostettu Specsaversilta joskus. Voi miten kaunista. Nää puristaa aika lailla. Nää ostettiin mulle kai 2. kevätlukukaudella tai joskus. Mä ihan pureskellut tästä nää. Niin, ja sitten toiset. Tämmöiset ruskeat. Nääkin on vissiin Specsaversilta. No ei näy kauhean kauniimmat on kuin edelleen. Noi oli mulla kai 3. kevätlukukaudesta 5. alkuun. Sitten nämä vikat, nääkin on Specsaversilta. Näissä lukee täällä sivussa tää Red or Dead. Punainen tai kuollut. Näin. No niin, nää ostettiin mulle eiku hetkinen. Näitä mä pidin vielä joskus vuosi sitten kai. Mulle siis, en mä tiedä. Nää mun nykyiset ostettiin mulle puoli vuotta sitten. Joo, aika lailla tasan puoli vuotta sitten. Ja, niin. Sitten mä ostin vielä mulla oli joku lahjakortti. Niin mä sit sain niinku 2 lasit ja sitten mä oon Nisseniltä. Siinä tuli joku toiset lasit mukana, jotka on nyt täällä jossain. Tässä. Mä en oo näitä pitänyt niinku kertaakaan. Näin on niin kivat kuin noit. Aika saman tyyliset, mutta ei silti niin kivat. Mä ajattelin, että mä olisin uudet lasit semmoiset siniset. Niin mä kerroin siinä jossain postauksessa siitä jotain. Niin, ja sit mä löysin tän. Kaikki salaisuuteni. Pidä salaiset muistiinpanot lukon takana. Tämmönen kiva päiväkirja vuodelta. Mitä mä sanon? Päiväkirja vuodelta jotain. Nämä ajatukset on kirjoittanut muistiin Anni. Tuon mä kirjoitin hetki sitten, koska mua häiritsi, että mun nimi on ollut siinä. Tällainen minä olen. Nimeni. Sitä mä en kerro. Allekirjoitukseni. Se on tommoinen ihana tossa noin. Päivämäärä 25.3.2008. Eli tää on, ei kun 4 vuotta vanha. Ikäni 9 vuotta. Mulla oli silloin
punaiset, ei kun oranssit lasit. Syntymäaikani 12.3.99. Lempinimeni Ani. Ei mua kyllä kukaan ole ikinä sen nimisenä kutsunut. Nimeni takaperin Inna. Huippusalaiset henkilötietoni. Ne mennään takaisin ja jakson lukemaan. Pituuteni 129 senttiä. 30 senttiä vähemmän mitä mä nyt on. Ei ihan, mutta kuitenkin. Painoni 28,9 kilogrammaa. Aika pieni. Ei kun kevyt. Persoonallisuustesti. Persoonallisuustestin tulos. A. Iloinen. Olet aurinkoinen ja mulla on hauskaa sinun kanssa. Toi mulle on näköjään tullut. Saattaa olla ihan totta. Kotini. Eniten pidän huoneessani näistä. Sänky ja pöytä, muita ei taida olla. Mä en ole kyllä yhtään täyttänyt tätä. Huippusalaista. Tulevaisuuteni, toiveammattini, ope. Jos minulla olisi lapsia, heidän nimensä ovat poika, tohon mä en ole laittanut nimeä, tyttö Helmi. Mitä? Kehon kieli. Tarkkaile seuraavia merkkejä salaisista tunteista, kun juttelet jonkun kanssa. Jaat ristissä sinua kohti. Pidän sinusta. Pureskelee kynsiään, olen hermostunut. Koskee sormellaan nenään, saatan valehtella. No ei kyllä pidä paikkaansa. Treffipalvelu. Millainen olisi ihannepoikakaveri? Tämän testin avulla selvität, kuka on sinun ihannetyyppiäsi. Ja multa on tullut älykkö. Pidät älykkäästä pojasta, jonka kanssa voit jutella kaikesta mahdollisesta. Ensimmäiset treffit käyti taidettajan muussa museossa. So. Minun bändini. Jos minulla olisi bändi, sen nimi olisi Musa Musa. Ensimmäisen CD-levymme nimi olisi Onnen apina. Vaissa. Minä pidän. Urheilujoukkue tai tähti. Virpi Kuitunen. Kuka se on? Inhoamani ruoka. Kala. No se pitää ihan paikkaansa. Noniin. Kynsien maalaus. Suunnittelee väritä tähän omat sievät kynnet. Mun omat sievät kynnet. Vinkki. Kaverini kynnet on helpompia maalata kuin omat. Kokenut aikuinen voi näyttää mallia. Joo, ihan totta. Ihon maalaus. Suunnittele ympyrään kiva maalaus. Ja mä oon sitten yrittänyt piirtää tuohon ei kun on toi basso, koska siinä on 4 kieltä. Mä oon varmaan luullut, että se on niinku ollut kitarateitä. Vaatteiden taika. Tässä on mahtavia muotivinkkejä. Jos haluat näyttää pitemmältä, käytä yhtä väriä tai pystyraitoja. Vältä liian väriä vaatteita. Jos haluat näyttää hoikemmalta, käytä tummaa väriä tai pystyraitoja. Älä käytä liian väriä vaatteita ja vältä prässättyjä housuja. Suora risti vaikuttaa paljon ulkonäköösi. No kuka siitä jaksaa välistä? Sivunkin huivi näyttää kivalta vyötäröllä. Halpa tapa uusia tyyliä on lisätä kokonaisuuteen koru, hattu tai menevä laukku. Lempivärini vaatteessa musta. Totta. Tyylitesti. Tulokseksi on tullut urheilutähti. Pidä käytännöllisistä vaatteista. Menevään tyyliin sopivat urheiluvaatteet, raidat ja maastohousut. Mä oon puhunut jo 9,5 minuuttia. Haaveita. Haluaisin asua Oulussa. Toiveammattini on ope. Kumpikaan ei pidä paikkaansa. No nyt tässä on joku kalenteri, johon mä en oo kirjoittanut jotain 4 juttua. On ollut aika laiska. No.
Tässä ei muuta. Niin joo, tässä oli tämmönen kiva lukko. Onks tää sydämen mallinen? On kai. Niin, tässä oli... Niin, mikäs mä laitoin? Tässä oli tämmönen, mistä näin. Mutta tää lähti irti, kun mä en löytänyt. Tai en se avaunut hukassa jonkun aikaa, jos mä en jaksanut etsiä sitä, niin sitten mä rikon mitään. Niin, ja sitten tää vielä yksi. Mä tänään piirsin Slipknotin laulajan Corey Taylor. En mä tiedä miten se sanotaan. Tää ei näytä kauheasti siltä, mutta sanon mä siihen näyttää. No joo. Miten tää näkyisi? Näin. Tosta korvasta tuli vähän pieni ja sitten toi tatuointi meni vähän pilalle, mutta muuten tää on ihan hyvä kai. Niin tää vaan oikein näytä siltä alkuperäiseltä kuvalta. Tää on vielä kesken. Ei ku onko. Mä en tyytyväinen ikinä mihinkään. Nyt jo sellaista. Ei tässä oikein muuta. Tän noin 11,5 minuuttia melkein. Ihan hyvin. Mikä tää on? No. Heippa.